citizen. Let me show you my special erudito cut. Se on varmaan tuo ihan ylhäällä se e-citizen. Joo, target located. Noin. Kello torvissa. Papa, I'm not... Why did you leave? I would have married you if I could. You know my arrangement with Madeleine was... Okei, niin se ei kuollutkaan, vai onko tämä aikaisempi kohtaus? If the law was different, how can you ever forgive me? I don't know, Papa. Aveline, what a pleasant surprise. I trust you had a safe journey? Safety? Ha! What a quaint concept. Ha. Aveline, are you well? You may quit your maternal act, company man. I'm well aware of your true identity. Jos ei olekaan tämä. Oh, Aveline, do not be so angry. Okay. Do you think that I do not know where you go when you climb through your window? To the rooftops at night? How you played the dainty daughter to your doting father? How you pretend to blend with slaves of all people? As if you could conceal your true self from me. Oi, oi. My dear, sweet stepdaughter, you are alive today because I need you. Aha, mikähän tän peli on? I still need you. For what? Sit down. Escape. Stop right there. Tämä vähän näyttää nyt vakavalta tilanteelta. A little late for that, don't you think? My men will kill you. Then what will be left of your precious brotherhood? At ease. Look at us. So sad. How many years have we worked together for the slaves? You kept them enslaved on your own terms, out of sight for your ill gain. You ended that, as was my intention. Monsieur de Ferrer had different ideas. He perverted my peaceful colony into something ugly. You had to kill him. I owe you gratitude. I don't believe you. Aveline, I love you. I raised you as my own. I was unable to bear children, but you brought light to my life. My whole life you lied to me. I am sorry. It was necessary. A mother's duty is to protect. But look at me now in the light of truth. You... Temppeliritarien johtaja. Life lived in secret, shrouding your power in petticoats and lace, pretending obedience to men who deny you the right to your own abilities. Am I really so strange to you? I needed you to quash the terrorist elements in my organization. I need you still. I cannot let the assassins waste your talents. You are too valuable to me. As a tool to manipulate? I know you have been frustrated. Agathe, I disobeyed. De Ferrer would still live if he had his way. You see, your aims match mine. Tell me, Aveline. Finish what you started. Pelin loppuvastus. Äiti puoli. Ja tää on vähän ehkä monimutkainen tää temppeliritarien ja... Assassinien suhde.
tässä uudelle ajalle mentäessä. Keskiajalla kaikki oli toisin. Oli niin selkeetä. Agathe! The student returns. Why? What use have you suddenly found for old Agathe? I have discovered the identity of the company man. What? Did you not kill him years ago? That was not the company man. You ignored my warning, and now you see your error. Tiesikö tää sen? With your ability to know as much as mine, Agathe. I was a child when you brought me into the Brotherhood and made me an assassin. You pretended to protect me, to root out the enemy. And all along, my own stepmother, Madeleine, was the company man. Iniquity runs in the family. Aha. Tää counterirumpa on vähän hassua ehkä. No, it cannot be. Agathe, what have you done to me? What the hell is going on? The order is the future. Voodoo taikuttavaa peli. Ouch. Et pattas mut pois pelistä. Ja mä en oo ihan löytänyt vielä omaa tyyliäni tässä näissä pomotappeluissa, niin menee aikamoiseksi räpläämiseksi. Toi. What have you done to me? Hey, what are you doing? The order is the future. Who? What? Noi, ja sitten. Tää on niin juustoa. Does your conscience attack you? Agathe! Stop! That day! Okei, okay. Tänne ei se ois saanut mennä. Ja uudestaan. Stop! That day, when the sailors attacked you, I should not have intervened. I thought you had the spirit of a warrior. Like your mother, but you only take after your father, that waxy, pale slave master. You have no right. Our aims must not be so different. Tässä menee nyt aivan liikaa tuota osumapisteitä.
Nyt lyö aina yrittää counteroida. Menee vähän hosumiseksi nää pomotappelut tässä pelissä. Agate! Stop! That day, when the sailors attacked you, I should not have intervened. I thought you had the spirit of a warrior, like your mother. But you only take after your father, that waxy, pale slave master. You have no right. What trick is this? Our aims must not be so different. Poisonous deception. Nothing more. Who do you think you are? Just open your eyes. Kontteri on vähän liikaa. Agate, it doesn't have to be like this. The shards of the Chichen Itza disc. Work with me. Tell me what they are for. Aha, nyt kiivetään puuhun sitten. I told you never to speak to me of that. The knowledge, it will destroy us all. Okay. And without it, we will continue to stumble blindly towards what? Not towards. Away. Put it from your mind. Se on tyyppi, joka yrittää tappaa mua. Mentor, do not force my hand. The Agate who trained me is a man of truth and courage. I know he still lives within you. Let him out again. What have I wrought? I should have stayed with your mother. You should have been my child. Raised as a daughter. Not twisted into this monster. Go now, Agate. Run. And promise never to return. You would bid me a coward's, slow, pointless death, as you did Uyoa. I will not live with the dishonor. I... Agate! No! Jaha, päätti päivänsä. Vei salaisuutensa hautaan mukana. Siinä oli kyllä tekemistä, eikä se ihan nyt mennyt 5 minuutissa.
Okei, eli Agathe oli periaatteessa epäonnistunut salamurhaaja. I have done as you asked. He is dead. And the Noni. Näin tää päätyy temppeliritarien puolelle. Do you swear to uphold the principles of our order and all that for which we stand? Joo, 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 joo. To never share our secrets nor divulge the true nature of our work? I do. And to do so from now until death, whatever the cost? I do. Then I welcome you into our arms, sister. Together we shall usher in the dawn of a new world. One in which our hands will ensure that all things find their proper place. My daughter, you are one of us now. May the Father of Understanding guide us. May the Father of Understanding guide us. Mielenkiintoista. Okei, eli se oli näin lyhyt. Haa, hetkinen, jatkuuks tää jossain toisessa? Mä olisin vielä olettanut, että olisi vielä pari tuntia jatkunut. Oh. Aa. Ei se päättynytkään. Citizen E päätty. Päätti jotenkin niinku... Aa, oliko toi edes totta? Vai onko pystytty muokkaamaan näitä muistoja jotenkin? Hyvän trollin tota noin niinku pelikehittäjät tehnyt. Että mitä todellisuudessa tapahtuu? The pieces, I am certain of it. Unless... Tää antoi väärän. Se antoi väärän. Siinä lähti äitipuoli, ja sinäkin lähdet, ja sinäkin. Hyvä trolli oli kyllä pelin niin sanotusti loppuun. Why you can blame Chichen Itza on the Ferrer?
but I see through you. My daughter. No. Daughter? Only two people can call me that. You banished one and sacrificed the other. Foxglove. You killed my father with your care and your tonic. Ah, se myrkytti ton isä. Because he never truly loved you. And Jeanne, my mother, you stole her child, sent her away. You kept her enslaved even after my father had freed her. Attempt to return me to that fate. In the service of humanity. In work, the purpose for which you were created. We were created. The highest purpose. I will not serve you. No! Ei ihmekään, että tätä ei olisi haluttu näyttää niin kuin myöhemmille sukupolville. Sen... Okei. Great sorrow to end the enslavement of the human race. Now is the time to claim our freedom. Are you with us? I am. Eve will lead us. Eve will lead us. Karkotus paratiisista. It is done. No niin, nyt se loppuu todellisuudessa. Ihan loistava niinku trolli tohon loppuun. Vai loppuuko se? Oliko tähän muuten lisäosia? Voodoo packi. Pikkasen aseita. Jotain niinku taustakuvia. Joo, olipa lyhyt. Ettei tätä niinku sillä tarinaa oltu jatkettu niin DLC:llä, mikä on sillä ehkä niinku, no joo, se että niinku Ubisoft sanoo, että DLC-paketteja ei enää saada, niin eihän tässä niinku hirveesti niitä ollut. Et se ei ole iso menetys, se on vaan niinku periaatteessa vähän niinku epämoraalista, mutta täällä on niinku käytännössä kaksi pakettia ollut. Voodoo Pack, missä on aseita, ja sitten Mysteries of Bayou. Joo, kyllä. Ainakin Wikin mukaan näin, mutta siis tässä oli ihan loistava toi trollaus lopussa. Mutta noin periaatteessa, niin kun, joo, ymmärrän miksi tää jakaa mielipiteitä. Että niin kun, ei päähenkilö, vaan se, että niin kun, tässä ei oteta täyttä hyötyä irti tosta niin kun, roolien vaihtamisesta. Ja se on vähän niin kuin blendi toi juoni. Kuitenkin se yrittää päästä niin kun, draamaan, mutta ei sitten loppujen lopuksi pääsekään ja... Näin edespäin. Ja sitten tässä ei myöskään ole niin kuin sitä henkilöä esitellä, mikä näitä geenejä niin kuin käy läpi sitten loppujen lopuksi niin kuin tulevaisuudessa. Et siinä mielessä se ei silleen niin kuin kolmosen juonta laajenna. Mutta oli ihan viihdyttävä. Ei ollut hirveän kallis. Ihan ok. Tämähän on vielä saatavilla Steamissa sen jälkeen, kun Ubisoft pistää näitä monin pelipalveluita. Monin peliä ja sitten näitä DLC-palveluita nurin tässä syyskuussa. Niin siinä mielessä niin kun, no joo, 6.5 kohtalainen. Ensi kerralla pelataan jotain muuta sitten. Täytyy katsoa, mikä mulla aikataulu on viikonloppuna, että ehtikö sitä pelailemaan, mutta että vähän niin kuin lensumainen olo tällä hetkellä. Mutta hei, kiitos katsomisesta. Tää oli oikeesti ihan hauska Assassin's Creediäkin välillä pelata, etenkin tänään lyhyttä, koska mulla jää aikaa pelata jotain muuta.
Mutta niin, niin erinomaista kyllä. Joo. Onkohan tässä muuten lopputekstien jälkeen jotain niin kuin paljastuksia? Okei, eli tää oli tää, me saatiin todellinen loppu, koska me tapettiin ne kaikki Citizen E:t. Okei, the truth trophy. Tuo oli aika samanlainen loppu kuin mitä tossa feikki loppu, mitä tässä näin kontrollissa on sen suuremmin paljastamatta, mutta että joo. Toi oli ihan nerokas, mutta valitettavasti sitä nerokkuutta olisi vähän ehkä lisääviä toivonut tähän peliin, että tässä oli hyviä elementtejä, niitä olisi saanut vaan niin kuin, ja siis tää, että niin kuin laivapeliä ja muuta sellaista, niin tuntui siltä, että se oli vähän irrallinen ja sitä ei oikeasti edes tarvinnut sitä rahaa, mitä siitä generoitiin, koska pystyi niin kuin sitten perusaseilla käytännössä vetämään ton loppuun asti. Mut tämmöisenä pienenä välipalana on varmasti ihan ok, kunhan ei oleta mitään niin kuin semmoista suuta draamaa saavansa tästä näin. Ja olisin tuossa voinut pyöriä enemmänkin, tehdä noita sivutehtäviä, jos olisi kiinnostanut. Minua ei kiinnostanut. Et sillä lailla ehkä jos haluaa pelata muitakin pelejä, niin sitten ei jää jumittaa yhteen peliin. Niin kuin tyyliin, että Elder Scrolls Online ja mä oon pelannut vuodesta 2014 lähtien, että siihen on tullut pistettyä niin kuin aika hirveä määrä tunteja. Tämä tässä ilmeisesti välttämättä ole muuten niinku. Joo, ei ainakaan netin mukaan ole mitään niinku välttämättä tän näitten lopputekstien jälkeen yhtään mitään. Mutta tällaiset tältä kertaa mä jätän nää pyörimään tähän näin, niin tosiaan vähän jotain lämmintä juotavaa voisi olla tähän väliin, niin. Mutta hei, kiitos katsomisesta ja tosiaan niin kuin jatketaan jollain muulla pelillä tuossa viikonloppuna. Todennäköisesti ehdin jonkin verran striimaamaan. Nyt on ollut vähän sillain niin kuin tosi heittelevää tämä aikataulu, mikä on tietysti katsojienkin kannalta ikävää, mutta mä yritän niin kuin löytää jonkun tasapainon tässä niin kuin oman elämän ja striimaamisen välillä. Mikä tietysti on se, mitä joutuu tekemään jokainen striimaaja. Mutta tällaista löpinää, niin mä pistän tästä itseni pois, niin voitte jäädä kyttäämään, jos tässä oikeasti tulee vielä jotain lopputekstien jälkeen.